Iso Heavy-Cokin keittiöstä pitkästä aikaa morjensta. Täällä Nakkilassa ollaan Tyynerokin tiluksilla ja tänä yönä keitetään tulista kuusenkerkkäsiirappia. Täällä meillä onkin sokerit, sitruunaa, kuusenkerkkää, ravichiliä ja vihreitä chiliä. Esikeitetyt kuusenkerkkävedet näyttää vähän tämmöiseltä kuraselta kiljulta. Tuoksu on miellyttävän lempeä. Ei kun vedet, kerkkävedet kattilaan. Siellä on jo hieman chiliäkin ollut esikeitossa. Siitä pöntöstä tuli femma. Ja sitten vielä tämä 1,5 litraa. Kyllä siellä jo liekkii pukka. Laitetaan ensimmäinen kilo tästä näin. Noin. Ja sitten toinen kilonen. Ja kolmas. Ja sitten se pieni ripsautus siihen päälle 0,5 litralle. Noin. Jahas. Noniin. Pari tuntia semmoista reipasta tasasta keittelemistä. Tunnin kohdalla chilit kyytiin ja kun on 0,5 tuntia keittoa jäljellä, niin sitruunamehut. Mitä nyt tulee reilusta kilosta puristettua sitruunatuoremehua, niin sinne mausteeksi. Noin. Juu, kyllä. Että tällaista näin. Ja jonkunnäköinen setti tulossa siirappia, että 10 pulloja bändien bensarahoihin. Tukeka. Se pääskään tykkää. No niin. Nyt on tullut se hetki, kun chilit pulahtavat siirappikylpyyn. Otetaan täältä näin. Ja sinne vaan. Koko setti. Tunnin tässä nyt sitten keitellään ja siinä ihan loppuvaiheessa lisätään sitruunamehu joukkoon. Hyvät potkut sieltä jo lehahti. Laitetaan kansi kiinni ja antaa siellä muhia. Kymppi sinne, kymppi tänne. Voi sen 10 huonomminkin käyttää kuin tukemalla tällaista hullun miehen projektia.
kerkiäis, joo. Hetken aikaa vielä kerkät on kerättävissä. Sitten ne tummuu ja muuttuu neulasiksi. Niitä ei enää sitten keitellä. Jaha, mitäs täällä? Joo, nyt kuplii ja kunnolla. Eli siis kerkät kerätään. Laitetaan kattilaan vettä sen verran, että kerkät kehittyvät. Yön yli liotus, jonka jälkeen liotusvettä ja kerkkiä keitetään 2 tuntia. Tämän jälkeen kerkät siivilöidään ja jäljelle jäävään keitettyyn kerkkäveteen laitetaan litralle puoli kiloa sokeria ja keitetään kasaan. Noin 2 tuntia. Riippuu nesteen määrästä ja kuinka tömäkkää siirappia haluaa. Sitten myös tämä sitruunamehu mausteeksi. Se sopii oikein hyvin, koska kerkkä itsessäänkin on hieman sitruunamainen. Mitä tuonne nyt sitten meni näitä raveja ja jalopeenoja? Raveja ehkä 30 ja jalopeenoa parikymmentä. Mutta me jätetään nyt tämä siirappi tähän keittymään kasaan ja palataan hetken päästä taas siirappien ääreen. Nyt alkaa olemaan paksuutta. Alkaa keitokset pikkuhiljaa olla päätöksessä. Tuntuma alkaa olla semmottis, että siirappi kohillaan. Kyllä, aletaan pullottaa. Tätä täytyy kyllä tehdä ensi kesänä aika hemmetimoinen setti. Tää on aivan liian vähän tuli saatua aikaiseksi se. Tää on niin sairaan. On aika aloittaa kuusenkerkkä rough chili jalapeno siirapin viimeinen vaihe, eli pullotus. Ja täällä meillä on keitetyt pullot odottamassa, etiketit, pakkaukset, näin, korkit. Ja tässä meillä on pullotuskippo. Nyt sitten vaan ladotaan pulloa perätysten ja ruvetaan kaatelemaan urakalla. Ei löytynyt nyt semmoista suppilaa. Pikku hämmennys, sattumat liikkeeseen. Ai, ei tästä ei nyt tuu mitään. Muistakaa, että Tyynerok kuusenkerkkä chilisiirappi on sitten se ensimmäinen ja alkuperäinen. Varokaa halpoja kopioita. Toivotaan, että jälkipahtoa ei tullut liikaa, ettei koostumuksesta tuu sitten mitään sementtiä. Muuten joutuu käymään kaikki pullot uudestaan läpi.